Sullahan voisi siinä frakki yhtä hyvin olla työasuna näköjään. Joo, no mutta mä jätän sen kuorokonsepteihin sen frakki. Joo. Niin, että ergonomiakin on tossa sitten otettu aika hyvin huomioon. Joo. Tepsi vähän jäisempääkin lumia. No mites kauden päätyttyä, saako sen yhtään pienempään sitten niin kuin noin varastointimielessä? No, menee ton renkaan saa tosi helposti pois tästä. Siinä on tommonen soppa, joka poistetaan vaan, niin tää rengas tulee. Niin voi laittaa sitä autotallin tai talon seinistä. Aivan. Ja tältä puolelta tän varren saa taitettua koko. Joo, kyllä. Ja olishan se yksilöllinen koriste-esine, että jos vähän esteettistä silmää vaikka takkahuoneen seinälle. Kyllä, vaikka kartano. Kyllä.